Aloittaa on ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Paisis Loimaa, Kipinän Basket päättyy 104-100. Kipinän Basketilta paikalla pelaajista 10 Oskari Savolainen sekä päävalmentaja Joni Hautsalo kotijoukkueesta 33 Santeri Makkonen sekä päävalmentaja Verko Mihailovic. Aloitetaan Oskari sun kanssa päällimmäiset kommentit pelistä. No lähtökohta on se, että taidetaan edelleen olla sarjan paras hyökkäyspääjoukkue, mutta pelien voittaminen on tosi vaikeaa, jos kaveri tekee kolminumeroisia. Ja lähinnä lähdetään parantamaan meidän puolustusta, tästä opitaan. Ja ehkä vielä nostaisin pelistä semmoisen, mikä eniten jää päähän. Me saatiin ehkä Ruklin pysätettyä silleen, miten tahottiin, mutta Bisonsin toi leveä rotaatio ja hyvä joukkue, tuommoinen kemia ja muu vastuu jakautui tänään niin, että ei pystytty vastaamaan siihen. Kiitos. Päästään sinut suihkuun. Kiitos. En suihkuu sinä sitä. Kiitos. Älä mitään hei, kiitos. Kiitos. Jatketaan kotijoukkueen pelaaja Santeri Makkosen kanssa. Kyllä. Hieno, tärkeä voitto tänään. Minkälaiset fiilikset? No, voittaminen on aina häviämistä astettu kivempaa. Että se on aina kiva tuoda pisteet kotiin. Kyllä. Miten näet, mikä niinku käänsi pelin tänään teille? Meillä oli joukkue kentällä koko ajan. Vastustaja oli 3 yksilöä, jotka oli tosi kovia, mutta tänään se joukkue voitti. Kyllä. Kiitoksia. Päästään sut kanssa suihkuun. Jatketaan Kipinän päävalmentaja Joni Hautsalon kanssa. Tosiaan tiukka matsi tänään. Ja peli kääntyi näin. Ja siinä mainittiinkin, että vähän joudutte virhevaikeuksiin. Ja se varmaan ratkaisi pelin tänään. No joo, tosiaan oli virhevaikeuksia. Ja sitten kun tuossa lopussa lentää meidän kuitenkin ykköstakamies pihalle, joka suurimmassa vastuussa on siitä meidän pallollisesta pelaamisesta, niin sitten ei tavallaan ehkä pystytty haastamaan täysin noilla loppuminuuteilla. Tosin siinä oli jo sitä eroa vähän enemmän kyllä. Mutta kaveri otti 18 hyökkäyslevyä ja me 10, siitä kun oltaisiin saatu Paisossilta pari hyökkäyslevyä paremmalla sulkupelaamisella, mitä ehkä parannettiin kyllä pelin edetessä, niin se olisi voinut ehkä olla sitten meidän peli. Näin niin kuin isommassa kuvassa. Lopussa nyt voi tapahtua mitään, vaan heitettiin kolkki ohi ja Makkonen heitti kovaan kolkin siinä lopussa sisään. Ne on niin kuin loppuhetkien tapahtumia, että tavallaan toi, mitä Savolainen sanoikin tässä, että puolustaminen paremmaksi ja puolustuspään sulkupelit. Liikaa sieltä tulee edelleen selän takaa. Ollaan sitä käyty läpi, mutta ei tänään riittänyt. Kyllä. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Hey Darko, congratulations for the win. How have you seen today's game? We scored 104 points. First time this season. Yeah, tough game. I mean, tough start like from us. Like especially, also congrats to Kipina. They came in and were like very aggressive on the offensive end and made like all those like shots. And it is of course then very very tough for us to contain those players, especially Brian Cameron and Armon Davis. Once they start like shooting and have their rhythm in the first half, it is really tough to get away from that. And we talked at halftime about it, like that we have like to adjust like in this game, maybe play a little bit of a different type of basketball and go like all out like in the offensive end and say like, okay, go like for if we really say let's go for the 100 points, because if we keep up with the pace, then the game will come like result-wise, like into our direction if we want it. Thank you.